Me ollaan Hartsun kanssa sitä paljon mietittykin kerta kaikkiaan, että niin se on hihosko ruuanlaitoskin, että on hirmuisen tärkeää, että on hyvät aineet ja tietää, mistä hyö on tehty ja mistä hyö on kerta kaikkiaan niin tulle. Me on luottanut näihin suomalaisiin merkkituotteisiin niin hiidossa kuin ruuanlaitossa. Tästä merkistä tunnistat aidosti suomalaiset elintarvikkeet. No sit niitä vaan, ja sitten minullakin on vielä mahdollisuudet huippukuntoon ja kertakaikkiaan parhaat huuet eessä vielä keittiössäkin. Puhalletaanko me nyt yhteiseen soppaan sitten?